Tervetuloa aurinkoiseen Naantaliin. Unikekokin tykkää Naantalista oikeastaan monesta syystä. Täällä on kesäisin paljon turisteja ja kun ne hymyilee, niin sitä itsekin tulee iloiseksi. Toisaalta talvella tämä rauhoittuu ja silloin unikekokin saa rauhassa nukkua. Tämä Ukko-Pekka-silta on kyllä komia. Ja se johtaa Naantalista luonnonmaalle. Ja se luonnonmaa on kyllä ihan nimensä mukainen saari. Tiesitkö muuten, että tällä samalla saarella on presidentin kesäasunto Kultaranta? Niin, mahtaisikohan Jennillä olla kahvipannu kuumana? Ai ai, noistakin nuorista varmaan tulee valtavia Ronaldoja, kun toi jalkapallokenttä on niin lähellä. Mutta hetkinen, jossain haisee ruokaa. Pitää lähteä tutkimaan. Velkoa muuten ihan oma juttunsa. Tästä ei saaristo enää parane. Raikkaita tuulia ja hyviä kalastusvesiä. Täällä Velkoa-saaristossa ei muuten välttämättä tarvita omaa venettä. Kyläreissulla voi mennä vaikka lossilla tai sitten yhteysaluksella. Tämän lossimatkan päässä on Palvan saari. Siellä on komea kirkko ja koulu, jossa saaristo-opit ovat arvossaan. Mitähän karvapalloja tuolla mahtaa olla? Ihan kun mä olisin nähnyt niitä jossain. Tätä Naantalia piisaa muuten pitkälle saariston saakka ja mä tuonne monta ihmistä, kun ei suostuisi millään lähtemään tältä pois, kun tää on niin mukava paikka. Ja mä kyllä ymmärrän niitä vallan hyvin. Tervetuloa aurinkoiseen Naantaliin.